Tällä videolla mä reagoin siihen, kun muut tyypit reagoi siihen, mitä muut tyypit sanoo YouTubessa. Tai ehkä tää on rant. Niinku räntti ränteistä. Eli Ilona oli ladannut tällaisen videon kuin ruumisautoa karkuun. Katsotaanpa se pätkä, jossa puhutaan tästä Ilonan videossa nimittäin. Mut se näytti ruumisautolta. Mä tiedän, että se ei ollut ruumisauto. Siis tää on täydellinen esimerkki siitä, miksi Storytime-tubettajat on tällainen iso meme, että ne liioittelee kaiken. Pointti. Kuten äskenkin nähtiin, näissä videoissa on siis pointteja. Mä en niinku todellakaan kiellä sitä ja mä oon ehkä joissakin jopa samaa mieltä. Samaa mieltä itsekin. Videot ei ole olemassa sen takia, että saataisiin haukkua toista ihmistä, vaan sen takia, että saadaan esille hyviä pointteja. Kuka tahansa voi haukkua toista ihmistä, mutta vaatii aikaa ja ideaa, kun mielipiteen esittää perusteellisesti. Sen takia rant-videot on olemassa, siis niille, jotka sen asian osaa. Mun on tää seuraava video, Henri Harjusola räntti. Pohjatarina on siis se, että Henri Harjusola joutui näyttämään papereita, kun siltä tultiin tarkastamaan bussilippua bussissa. Sitten hän kysyi, että minkä takia mun pitää näyttää, koska kenenkään muun ei pitänyt. Ja siis tää Henri oli suuttunut siitä, että sitä oli sanottu naisen näköiseksi. Okei. Siis anteeksi nyt vaan, mutta jos sä näytät tältä, ja joku sanoo, että sä näytät naiselta, ja sä suutut siitä, niin vika on kyllä ihan sinussa. Palataanpas hetkeksi todellisuuteen, jossa me voidaan todeta, että valkoiset miehet ei ole aiheuttanut tätä, että me kuvitellaan naisten olevan tietyn näköisiä ja miesten olevan tietyn näköisiä. Nimittäin tämä johtuu pelkästään ihmisen kehityksestä ja valitettavasti miehille ja naiselle on kehittynyt erilaisia ruumiillisia olemuksia ja ne näyttävät erilaisilta, jonka takia me kuvittelemme naisten näyttävän tietynlaisilta ja miesten näyttävän tietynlaisilta. Toi on fakta. Toi on ihan totta, että meillä on semmoinen käsitys, että naiset meikkaa ja miehet ei meikkaa. Naiset näyttää tietyltä ja miehet näyttää tietyltä. Mutta ehkä tää Henrin pointti oli siinä, että voitais liikkua kohti sellaista käsitystä ja yhteiskuntaa, että miehetkin vois näyttää tolta, eikä ois semmoista tiettyä lokeroa, että okei, jokainen nainen näyttää tältä ja jokainen mies näyttää tältä. Meikkaamista on harjoitettu miesten keskuudesta ihan antiikin Egyptistä lähtien. Lisäksi ei sellaista lokeroa ole olemassakaan. Ja vaikka olisikin, niin se on ihan ihmisten itse päätettävissä, haluaako ne ottaa tuollaiset aatteet vastaan. Lipun tarkastaja tässä tapauksessa pyysi näyttämään papereita, koska A. hän halusi varmistaa, että kaikki on kunnossa, tai B. hän kuvitteli matkustajan olevan tiettyä sukupuolta. Oma mielipide. Tässä ei ollut kysymyskään kenenkään lokeroimisesta. Olisi kiva nähdä teidän omat kasvot siinä. Ei se välttämättä tuo mitään uutta siihen videoon, ellei sitä käytetä tehokeinona, tai jos ei se tuo siihen ränttiin jotain uutta ja merkittävää. Ja kaikilla ihmisillä ei sitä paitsi ole hyvänlaatuista videokaappausta tai käsittelyohjelmaa, että sekin. Mikrofoni on yksinkertaisesti vain helpompaa jossain tapauksissa. Täällä on myös tämmönen kommandiittiyhtiö, jossa on menty oikeaan suuntaan, mutta silti teillä on noin naamarit päässä, et se ei nyt silleen. Ciao! Ciao! Sä hyvästelet mut niinku heti, kun me video alkaa. Mitä vittua? Mikä on tää espanjan taito? Kerron vähän mun omasta tyylistäni, tai ehkä en nyt sillä lailla kerro, mut... Jätkä kertoo, mut hyvin kerro. Mä aloitan takeista, joo. Tässä on 3 takkia. Aika monta takkia. Mäkin kommentoi joka ikistä liikettä, mitä toinen tyyppi tekee. Eli siis jos mäkin nyt teen vaikka tälleen, mä tiputan tän. Haha, Tume on tosi kömpelö ja huono kaikessa. Hahaha! Tommosessa pilailuvideoissa yritetään saada kaikki irti ja tehdä mahdollisimman paljon niitä vitsejä. Tosin tuun vähän vastaan ja sanon tämän. Kommandiittiyhtiön pojat kritisoi Bernillaa tuossa alussa siitä, että hän sanoi ciao. Vaikka se muka pitäisi sanoa vain lähtiessä, mutta oikeastaan ciao voidaan sanoa sekä tervehtiessä että hyvästellessä. Että siinä kohtaa sitä vitsiä olisi voinut ajatella enemmän. Ehdottomasti saa kommentoida ja kertoa mielipiteitä, mutta jossain menee ehkä se raja. Missä se raja sitten menee? Missä vaiheessa sitä ilkeää sananvapautta tulee käytettyä liikaa? Mä en tiedä teistä, mutta toi vähän niin ehkä särähti mun korvaa. Tää on mun mielestä tosi läppä kanssa tästä Pärnillan videosta. Videoista on niinku tehty varmaan joku 5 eri ränttiä. Et se on niinku tosi hyvä aihe. Ja silleen... Joo, mut
voi olla, että maailmassa on myös jotain vähän tärkeämpiäkin asioita kuin se, miten toinen tyyppi käyttää sen rahansa. Tai mitä se on sulta pois, jos joku toinen ostaa kalliit takkeja? Mä vaan kysyn. Saat kommentoida, mutta mä vaan mietin, että onko toi välttämättä se, mihin halutaan omaa aikaansa käyttää. Nämä ihmiset on tietoisesti tehnyt nämä videot samasta aiheesta, koska A, ne on halunnut tehdä videoita, ja B, ne pystyy tekemään videoita aiheesta. Mun kanavalla on hitosti lapsille suunnattuja videoita, kuten piirrettyjä, lapsille suunnattuja animeita ja STP-videoita, ja ihmisillä on oikeus haukkua mua lapsillisesti ja sanoa, että kuka näitä haluaa katsella. Mutta vastaus näihin kaikkiin juttuihin on se, että YouTubeen saa laittaa just sellaista materiaalia, kuin itse haluaa. Katsotaan tää Aeston video tästä rahan käytöstä. Se kommentin määrä, se paska kommentin määrä, mitä mä sain, oli erittäin iso. Siis se ei auta pätkän vertaa, että tekee videon, jossa selittelee niille nettitrolleille, miksi asia ei ole näin. Siis se on tyhmin asia, jota voi tässä tilanteessa tehdä, koska silloin saanut niille vaan lisää huomiota ja luuleeko että ne lopettaa siihen, että... No ei ne varmaan voi lopettaa, kun jengi tekee siitä vieläkin videoita. Raha on kuitenkin vaan rahaa. Se ei tee asiaa tai se ei tee ihmistä onnelliseksi. Se voi jo auttaa. Se, että sulle jo, sun ei tarvitse ehkä stressaa sitä, että saaks me nyt laskun maksettua. Mut se ei tee ihmistä onnelliseksi. Se ei tuo rakkautta, se ei tuo mitään. Raha on vaan rahaa. Mun mielestä hän tarkoitti juuri äsken sitä, että on hyvä, että sulla on jonkin verran rahaa, että sä voit just elää, että sä oo ihan köyhä, että sä voit ostaa ruokaa. Mut sit tietyn rajan jälkeen se ei tee susta yhtään onnellisempaa. Ja hän juuri sanoi sille, ja nyt tää jäbä käyttää seuraavat 5 minuuttia siihen, kun se sanoo samaa, mitä Pernilla äsken sanoi tavallaan. Ai raha? Siis se juttu, jonka puutteesta ihmiset kokee nälänhätää ja kodittomuutta, niin se... Ah, se on vaan rahaa. Se, minkä saamiseksi me käytetään suurin osa meidän elämästä opiskellessa ja työtä tehdessä, ai se... Se on vaan rahaa. Oh, kun hän juuri... Niin kuin sä... Te ootte niinku samaa mieltä tässä asiassa. Miks te niinku... Nää oli äsken ihan samaa mieltä samasta asiasta. Minkä takia te riitelette? Kyllä siis Pernilla itse sanoi, että raha ei johonkin pisteeseen asti tuo onnea. Ja on hyvä, että saa laskut maksettua. Mutta pitää muistaa, että Pernilla reagoi tässä videossa kommentteihin. Siis siinä videossa, jossa hän osti yli 2 000 eurolla vaatteita. Ja tässä videossa hän sanoi, että raha on vain raha. Ihmiset ymmärtää aina omalla tavallaan. Esim. Tämän videon perusteella te voitte olettaa, että mä vihaisin Pernillaa, mutta en mä häntä vihaa, enkä mä myöskään ota näitä rant-videoita pahalla, vaikka joku tekisi sellaisen meikäläisestä. Ja joo, sori, mä en katso näitä videoita kokonaan, koska mä en vaan oikeasti jaksa. Mun on oikeasti pakko puhua tästä. Tuo on mun mielestä tosi tärkeetä, en mä tee tästä aiheesta videon. No se on hyvä. Kerro. Ja koitan selittää niin selvästi, kun mä ikinä vaan pystyn teille, että miksi mä teen näitä videoita, missä mä reagoin muiden videoihin, miksi mä teen niitä, mitä asioita mä tarkoitan ja kaikkea tällaista, joten mun puolesta me voidaan aloittaa. Me pääsemme tapaamaan yhtä huippu-uutta artistia. Se tunne, kun sä oot surullinen ja masentunut ja kukaan ei tykkää susta, ei edes tytöt. Onks mä oikeastaan ollut, kenen mielestä tää jätkä näyttää siltä, että se hakkaa naisia? Wow! Kun mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä osaan kuvitella, että jätkä hakkaamassa naisiin on lasit päässä. No ilmeisesti, kun mä olin upannut tämän videon YouTubeen, niin Samuel Shipway sai tosi paljon snappiin esimerkiksi kysymyksiä, että onks tää totta, että sä hakkaat naisia, mitä vittuu Samuel. Se sai tosi paljon paskaa sen kommentteihin, ja kaiken lisäksi se sai ison kasan dislikejä. No ihanko tosi? Ihanko tosi? No shit, noin tapahtuu! Ja tää on yksi esimerkki siitä, että mitä teidän ei pidä tehdä, kun mä teen reaktion videon, okei? Okay? Eli kun mä teen video jostain tyypistä, mä reagoin sen videoon. Ja kaikkea tällaista niinku heitä mun omaa paskaa, mautonta läppää. Vähän niinku toi naisten hakkausjuttu. Niin se ei tarkoita sitä, että mä pidän sitä henkilöä naisten hakkaajana. No mitä? Jos et sä pidä sitä tyyppiä naisten hakkaajana, niin minkä takia sä sanot silleen? Se just sanoi, että sen oma läppä on mautonta ja paskaa, mikä tarkoittaa, että hän tiedostaa, ettei tämän sanomisia kannata ottaa vakavasti. Ton äskeisen jutun olisi kyllä voinut välttää monella tavalla, mutta kaikki tekee virheitä, varsinkin YouTuben puolella. Mun mielestä ränttivideoiden isoin ongelma on se, että ne ränttäjät sanoo mitä haluaa, ja sitten ne sanoo sen jälkeen, että mutta tää on sit vaan läppää, älkää menkö sanomaan tolleen niille tyypeille. Siis tää on se juttu, mikä näiden videoiden ongelma on. Sama juttu niinku Nanon epätupaajien kanssa. Ja monet ihmiset vieläkin sitä mieltä, ettei Nano tehnyt mitään väärää. Otetaan toinenkin esimerkki. Josh Kotcher-niminen henkilö teki menneisyydessä 3 räntin kaltaista videota. Ja
Siitä seurasi, että Joshin fanit meni niille videoille tekemään muun muassa tappouhkauksia. Tämä johti siihen, että Josh vaan lakkasi tekemästä sen kaltaisia videoita. Toisin sanoen, jos esittää mielipidettään jostain tyypistä, pitää olla varautunut, että näin voi käydä. Mutta kaikki nämä jutut voisi välttää, jos ihmiset ei postaisi vihakommentteja vain koska limpitubettaja kritisoi jotain toista tubettajaa. Tässä on mun mielestä se probleema. Mä haluan, että mun katsojat menee sen kanavalle haukkumaan sitä naisten hakkaajaksi, jättää isokasoi dislikejä sen videoon ja kommentoimaan tapa itses, poista sun kanavaa. Ja kaikkea tällaista, niinku älkää please missään nimessä tehkö näin. Mä haluan uskoa siihen, että kukaan näistä ränttäjistä ei oikeasti halua kenellekään pahaa, ja se voi olla hyvinkin totta. Mut jos te sanotte tolle, että joku tyyppi hakkaa naisia, niin te ette voi välttyä siltä, etteikö joku katsoja voisi oikeasti luulla silleen. Tyypit ottaa teistä malli, te ette voi estää sitä. Ei maailma mene silleen, että voi sanoa mitä haluaa ja sen jälkeen vaan perua sen. Gilbert Gottfried teki vitsin tsunamista 2011 vuoden Japanin maanjäristyksen aikoihin ja sitten pyysi anteeksi tekojaan. Näköjään me ei voida antaa hänelle anteeksi, koska puheitaan ei vaan voi perua noin vain. Pyydämme tuhannesti anteeksi. Anteeksi. Se ei riitä! Joo, mä tapoin sun faijas eilen. Ai oikeesti? Ei, kun se oli vaan läppä. Noniin, okei. Ja sit mä ymmärrän. Tosi hauska vitsi. Kiitos siitä tosi paljon. Hei! Isän tappaminen ei ole mikään vitsi, mutta sen hakkaaminen näköjään on. Jone, mitä sinä olet ajatellut esittää? Mä aion hakata kaikki juttuja, mutta mä ajattelen, että ne on sun faijas! Eli siis hakkaat erilaisia esineitä ja kuvittelet, että siinä on vanha isäni. Tässä jo nähdään, kuinka se hyvän ja huonon huumorin raja on niin häilyvä. Tahansa, joka tekee ränttivideoita, niin ymmärtäkää teidän vastuu. Jos mä teen videon ja joku ryöstää pankin sen videon takia, niin joudunko minä vankilaan? Ei, mutta oikeesti. Mä en tykkää siitä, että ihmisiä kiusataan suorasti tai epäsuorasti. Mutta mä ymmärrän myös sen, että moni ihminen haluaa mennä huumorinsa kanssa vähän överiksi, joko tiedostamalla tai tiedostamatta. Olen samaa mieltä vastuunottamisen kanssa, mitä tulee videoihin, mutta entä jos videon tarkoitus ei olekaan loukata ketään? Räikeitä videoita tehdään myös sen takia, että halutaan erottua massasta, eikä haluta tehdä niin tasapaksuista materiaalia. Te ette voi estää sitä, etteikö teidän katsojat menis sen tyypin kanavalle, sen tyypin luo ja rupeis lietsomaan lisää vihaa, sillä nää videot on se, missä kaikki tää viha pesii ja kasvaa. Jos et sä haluat jotain tyyppiä sanotaan naisten hakkaajaksi, niin älä sano itse sitä naisten hakkaajaksi. Se ei mene tolleen, ottakaa oikeesti vähän vastuuta, haloo. Aku Hirviniemi teki vitsiä Axel Smithistä ennen kuin tätä koskeva oikeusjuttu olisi käyty oikeudessa lävitte, ennen kuin tämä oli lain mukaan syyllistynyt mihinkään. Tämä on näköjään ihan ok, koska suomalaista julkista saa meidän kulttuurissa tehdä mitä tahansa pilkkaa, kunhan se ei ole YouTube-kuuluisuus. Tämä tapaus ei ole oikeastaan erilaista, mitä näkee televisiossa nykypäivänä. Niinku oikeesti, kattokaa näitä kommentteja. Ilonaa kyllä nasauttelis. Herran jumala, kumminkin kaikki tuikkais tuota, kerran takaa ja toisen kerran parvekkeelta. Mä toivon, että näette sen, mitä teidän videoissa syntyy, millaista vihaa siitä lähtee leviämään. Ja mä tiedän, että ette halua sitä, mutta se tulee tapahtumaan joka tapauksessa. Jos se tulee tapahtumaan joka tapauksessa mille videolle tahansa, niin miksi vain rant-videoita on syyttäminen? Minusta tuntuu, että tämä on enemmänkin vika ihmisten menettelytavoissa kuin rant-videoissa itsessään. Ja mikä näiden ränttivideoiden tavoite on? Kitkee kaikki surkea materiaali YouTubesta? Mitä sitten, kun täällä ei enää oo ketään? Materiaali poistuu SuomiTubesta samana päivänä, kun se poistuu koko internetistä. Mitä sen jälkeen tapahtuu? Onko teillä joku tavoite vai haluatte sitten muuten vaan kritisoida muita tyyppejä vai miten? Nämä ränttivideot elää sillä, mitä muut töppäilee muiden virheistä. Mitä sitten tapahtuu, kun kukaan ei sanokaan vähän tai mitään typerää, koska ne pelkää, että niistä tehdään ränttivideo? No. Kuulkaa kaikki, sanon jotain itsestään selvää. Minkälaisen videon sä ikinä laitat YouTubeen, joku ei jossain vaiheessa tule pitämään siitä. Jos YouTubeen laittaa videon, niin pitää aina olettaa, että joku tulee tekemään siitä pilkkaa. Lisäksi ne videot, mitä laittaa YouTubeen, ei välttämättä ikinä poistu internetistä, joten sekin pitää muistaa. Muiden mielipiteistä ei kannata välittää, jos ne kokee aggressiivisiksi. Mutta jos et halua, että sua kiusataan, niin poista kommentit tai piilota ne videot. Jos näiden asioiden kanssa voi elää, niin pistä se video ihmeessä YouTubeen. Mutta viskiä ei kuitenkaan kannata mainita.
Sitten kun ei ole mitään, mistä voisi räntätä, niin tehdäänpä semmonen video vaikka väkisin, jostain väkisin väännetystä aiheesta. Esimerkiksi täällä Nova-pelivideoiden videolla hän kritisoi nuorten ohjelmaa. Wow! Hän kritisoi sitä, kun Summerissa on kuvattu video, jossa mennään varastamaan karkkia, mikä on siis ihan täysin lavastettu homma. Siis siinä ei ole mitään, siis se on niinku täysin läppää, se on pelkkää huumori, pelkkää viihdettä. Jos se on olemassa, sitä voi kritisoida. Mä kattelen mun kanavallani lasten ohjelmia, ja jos mä huomaan animaatiovirheitä, huonoa ääninäyttelyä tai järjettömiä juonenkäänteitä, niin mä kritisoin niitä. Monet varmaan kysyy, miksi sä valitat, nää videot on lapsille. Ja juttuhan on se, että lapsilla ei välttämättä ole standardeja sille, mitä katselee, mutta mulla on. Summerillakin on menneisyydessä jonkinlaiset standardit ohjelman tuottamiselle. Ja kun tommonen kiposta varastaminen on toteutettu noin epäuskottavasti, niin kyllä sen saa sanoa ääneen. Nää tyypit, jotka tekee näitä videoita, saa varastamisen näyttää niin helvetin olot just sen takia, mutta on aikuinen mies, joka menee pölliin suoraan karkkikipoista. Joo, silloin se on noloa. Jos sä oot yli 20 jätkä, ja sä menet pölliin suoraan karkkikipoista, niin mä en tiedä mikä sua vaivaa. Sun pitäis mennä varmaan niinku takas eskariita tai tällaista. Niinku holy fuck, mä en oikeesti tiedä mikä sun ongelma on, mut sä et oo normaali. Joo, ei tää kuule ihan niin helpolla selviä. Jääpä tänne vähäks aikaa. Itkeeks tää muija tai jotain? Miksi se kuulostaa siltä, että se itkee? Mikä sille tuli? Onks se jotain lapsuuden trauma varastamisesta? Niinku ihan kun sä sanoit jotain flashbackkejä tosta varastamisesta. Joo joo, ei se selvii näin helpolla. Sun pitää nyt tulla tänne. Niinku varastettiinko sut 3-vuotiaasta Bangkokista Suomeen vai mikä sua vaivaa? Ha, tosi hauska. Miksi sä teit tän videon? Oot sä tosissas? Puhut sä tosissas nyt nuorten ohjelmaa varten tehdystä videosta, jolla ei oo silleen mitään niinku tarkoitustakaan olla todenmukainen tai... Jos on tarkoitus argumentoida, että tää on lavastettu juttu, sen kuuluu olla huonoa näyttelyä, älä valita. Niin siinä vaiheessa on aika nostaa standardeja Summerin tuotannon laadulle, sillä ainoa tapa, millä me katsojat saadaan parempaa materiaalia tupeen tai televisioon, on tuoda se asia ilmi. Aito. Tää on ehkä niinku turhin räntti ikinä. Tää on niin väkisin väännetty räntti, pakko sanoa, anteeksi. Niinku, musta tuntuu siltä, että ne on kumminkin sopinut se etukäteen, että hei, me kuvataan tämmöstä, oot sä messissä, miksi toi silti itkee, mulla ei oo mitään hajua, mutta tää video on muutenkin outo ja tosi epärealistinen, et ei siinä mitään. Mitä järkeä tässä videossa on, kun sä itekin tiedät, että se on täysin lavastettu, se on täysin pelkkää läppää. Come on, onks ihan oikeesti, että jos on niinku paha mieli, jos joku on tehnyt sulle ilkeesti elämässä, niin en mä tiedä. Huuda vaikka tyynyyn tai jotain, jos sun pitää päästä purkaista johonkin. Joo, me YouTubessa kritisoidaan kaikkia vain sen takia, että meillä on paha mieli. Kiitos yleistämisestä. Tai jos teillä on oikeasti tosi paljon kerrottavaa, niin ottakaa kantaa johonkin oikeasti tärkeeseen, eikä siihen, mitä muut tyypit tekee YouTubeen, tai mihin tyyppi käyttää rahansa. Tärkeys on katsojan silmissä. Jos ihmiset haluaa paremmanlaatuisia videoita Summerilta tai keneltä ikinä tahansa, ja näistä asioista valittamalla me pistetään alle se, että jengi tekee parempia videoita, niin eikö se sitten ole tärkeää? Mä haluan tähän loppuun sanoa, että joo, ränttivideoissa on pointteja, saa kertoa oman mielipiteensä, saa kommentoida asioita. Mä oon koko videon ajan varmaan toistanut tätä samaa juttua, mitä mä äsken just sanoin. Mut oikeesti siitä syntyy semmosia lieveilmiöitä ja semmoista vihaa, turhaa vihaa. Eikä ihmiset itse ole ikinä vihaisia tai turhautuneita. Jos ihmiset pistää rant-videoiden ansiosta toiseen videoon vihakommentteja, siinä on enemmän kysymys ihmisistä itsestään kuin rant-videoista. Jos nämä ihmiset purkaa aggressioitaan jollain tavalla joka tapauksessa, niin mitä rant-videoiden lopettaminen loppujen lopuksi hyödyttäisi? Miksi jengi voisi rakastaa enemmän? Ja mä tiedän, että kaikki draama ja tämmönen vähän ilkeä näpäyttely, se saa tosi paljon katsojia. Se näkyy noista videoistakin, että niissä on sika paljon enemmän katsojia kuin missään epäränttivideossa. Onks toi edes sana? Totta kai draama on parasta, siis kaikkihan rakastaa draamaa. Mäkin rakastan draamaa. Yeah! Kyllä mäkin katon välillä tube-videoita ja rupean miettimään, että miten tämmöstä sontaa voi olla olemassakaan. Mut kun ei se oo multa pois, mitä muut tekee. Jos tyypit tykkää jonkun videosta, niin ei se oo multa pois. Aivan. Ei kaikkien ihmisten pidäkään pitää samoista asioista. Ei mun tarvi sanoa kaikkea ääneen. Varsinkin jos on jotain tommosia tosi kamalia vitsejä, ne voi kertoa sille ehkä sisäpiirille just. Mut jos tolleen niinku julkisesti sanoo, niin se on pikkasen eri asia. Kaikilla maailman ihmisillä on erilainen huumorin taju. Mutta ei ränttien tekeminen ränttivideoista saa
niitä loppumaan. Ainoa tapa, jolla ihmisten videoista saadaan ainakin rankimpia vitsejä pois, on olla katsomatta niitä videoita. Jos ihmiset huomaa, että roisien vitsien laittaminen tubeen ole sen arvoista, niin ihmiset lopettais sen. Ja vaikka mä kuinka vihaan sanoja tube-perhe ja tubeskene, niin mä silti uskon, että meillä kaikilla olisi paljon kivempaa, jos voitais puhaltaa yhteen hiileen. Ja ränttivideoitakin saa tehdä, totta kai, mä en kiellä sitä mitenkään. Mut muistakaa se, että teillä on vastuu, halusitte tai ette. Te ette voi mitenkään kieltää sitä. Mä en tiedä, ootte sitä kuullut sanaa empatia, mutta te voitte koittaa ajatella toisen asemasta asioita. On tärkeää muistaa, kun tekee videoita jostain toisesta ihmisestä, mutta huumorin keinoihin kuuluu liioittelu. Jos mun pitäisi tehdä elokuva-arvostelut paperille elokuvasta, josta en pidä, mutta en saisi loukata näyttelijöitä, ohjaajaa, editoijaa tai muita elokuvan työntekijöitä edes epäsuorasti, niin en mä saisi mitään kirjoitetuksi. Tyypit sanoo typeriä juttuja, tekee typeriä asioita, tekee virheitä, mutta tarpeeksi siitä välttämättä rankasta noin paljon. Mä tiedä, mun mielestä tässä maailmassa on tarpeeksi vihaa jo entuudestaan. Ja nyt joku varmaan tekee musta jonkun ränttivideon, kuinka mä oon joku selautti ja mulla on hirveä massatukka ja mä en osaa mitään ja et mä oon tosi huono tyyppi ja mä oon ihan, en mä tiedä, jotain tollasta. Ainakin mä saan siitä katsojia. Se, että mä teen tän, ei tarkoita sitä, että mä vihaisin sua tai ketään ylipäätänsä. Siitä syystä esimerkiksi, että mä en henkilökohtaisesti tunne sua. Joten pyydän teitä katsojia, älkää menkö laittamaan tälle tyypille vihakommentteja tän videoon, koska se ei ole tehnyt mitään väärää. Olkaa sen verran kypsiä, että ottakaa tän tyypin tunteet huomioon. Tän tyypin haukkuminen ei ollut tän videon pointti. Pahimmassa tapauksessa mä pilotan tän videon tai muuta sellaista. Mua saa sen puolesta haukkua niin paljon kuin huvittaa, koska mä en niinkään välitä vihakommenteista negatiivisella tasolla. Ja saa pistää myös kommenttia, jos mä ymmärsin jotain tästä videosta väärin, tai jotain muuta. Mä haluan aina kehittyä videon tekijänä. Tai ainakin tosi paljon roskaa kommentteihin, jos jotain. Woohoo, can't wait. Mitä mieltä jengi on ränttivideoista, onko ne fine vai ei? Ja muistakaa oikeesti, rakastakaa. Rakastakaa, se on tärkeet. Mä tästä varmaan lähen ja niin, moikka.